Norjassa epäillään, että Venäjä ohjaa turvapaikanhakijoita heille. Maahan tuli viime viikolla yli 2300 turvapaikanhakijaa, mikä on uusi ennätys. Moni turvapaikanhakija kertoo kuulleensa muun muassa TV-uutisista ja rajaseudulta, että Suomen raja on kiinni, mutta Norja ottaa tulijoita vastaan. Näin pyöräillään kohti turvapaikkaa Norjaan. Afganistanista ja Syyriasta lähtöisin olevat turvapaikanhakijat joutuvat ylittämään rajan polkupyörillä, sillä Venäjän rajasopimus vaatii rajanylittäjiltä ainakin jonkinlaisen kulkuneuvon. Minimissään sellaiseksi kelpaa polkupyörä. Tämä Nikelin kaupunki täällä Pohjois-Venäjällä on muotoutunut eräänlaiseksi turvapaikanhakijoiden keskukseksi. Ja asian ympärille myös pyörii varsin aktiivinen business. Kyyti rajalle maksaa tuhansia ruplia ja sitten viimeiset 100 metriä mennään polkupyörällä. Ja ainakin huhujen mukaan virkamiehiä täytyy myös lahjoa, jotta raja-alueelle yleensä pääsee. Mutta varsinainen matkanteko alkaa ensimmäisen rajapyykin jälkeen. Norjan ja Venäjän rajojen välinen ajomatka on noin 20 kilometriä. Osa turvapaikanhakijoista ei ole koskaan pyöräillyt, varsinkaan lumessa. Siksi moni myös taluttaa pyörät 20 kilometriä maasta toiseen. Mutta miksi he ovat juuri täällä, Venäjän arktisella alueella? Yksi syy on se, että moni on kuullut, että Suomen raja on suljettu. Tällainen tieto kulkee faktana muun muassa Venäjän mediassa. Pakolaiset myös kertovat kuulleensa samanlaisen tiedon myös Suomen rajalta. I was there in the Finland border between Russia and Finland and they said no more people accepted for now actually. I don't know. They rejected me, yes. Which border was that? Border in the south between St. Petersburg. Okay. Yeah. Valima maybe. Yes, Vyborg. Vyborg. Norjassa käydäänkin nyt kiivasta keskustelua siitä, ohjaako Venäjä turvapaikanhakijoita tieten tahtoen juuri Norjaan, ja jos näin on, miksi?